jos on tuo maasturi välissä ja sitten on semmoinen ihan täysin käsittämätön Saabista väsätty toi matkailupulki. Jaa, semmoista. Mä otin siinä pizzeria eessä kuvan tosta, kun se ajoi ohi, mutta siitä tuli vähän huono. Taas toi! Toi vittu! Huomasitko
Joo, sen voi videota varmaan ehkä, no enpä tiedä riittääkö resoe. On valokuva siinä. Pialla on valokuva. Sitten mulla on yksi eka valokuva Kiirunnassa, kun me oltiin siinä pizzeria luona parkissa. Jussi on siinä samassa kuvassa koiran kanssa, kun se toi saappi meni just ohi siitä. Mutta siinäkään kuvassa se jäi niin kauas, että siinä ei ehkä resoliitet tuohon rekkariin. Mutta pitää nyt muistaa se. Joo, sekä Benjamin varmaan pissis lunajaa, kun näkis toi, mutta hyvin vittu, että on muuten ruma vee. Toi vehje tosiaan nyt tota, todistaa sen, että saamispi on sairaus.